Partinato, Hasseli, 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 Partinato, okei, pidetään joku vartin tauko, hakekaa kaljat, käykää röökillä, sen jälkeen pistetään, tiedätkö, se vitosvaihe silmään. Buu! Eli nyt kun täällä on niitä, jotka ei ole vielä saanut käyttöohjeita, kyseessä on mikki tai mukiskava, jolloin kuka vaan sieltä, ketä ehtii tulla, voi osallistua räppäämiseen. Me ollaan luotu vakaa pohjataso. Ja yleisö päättää, lyhyt mikkirani, yleisö päättää, saako mies jatkaa tai nainen tai trans, LGBT. Me hyväksytään kaikki. Mikä versio ihmisestä onkaan? Se menee silleen, että kun me kysytään mikki, te huotte, jos se kaveri pääsee jatkoon, te huotte mikki. Me kysytään heti perään muki, jos se oli teidän mielestä ihan puu, niin silloin te huotte muki. Erittäin simppeli. Onks meillä jotain lisättävää tähän? Except for the international guests, this is the time when you come and rock, and they'll decide if you get deported or not. Yeah. Okei, okay, ei mitään, ensimmäinen sieltä. Esittele itses. Teemu. Mun hyvät naiset ja herrat! Voi, check! Kaikellas aikaa! Minuutti! 35 sekkaa! Oh shit! Alright! Idas viitti, oh shit! Check! English, rapping Finnish, I get this shit done, I get it. Rappään suomeksi, rappään englanniksi, mä oon teidän tän päivän herra. Shit, no en oikeesti, mä tulin tänne rappään hyvin. Tulin tänne heitä riimeen, vähän pinnallisia syviin. Meitä pystyy aina heittää näitä läppiä. Tulin tänne pitää jostain syytä snapbackia. Vaikka kuuntelin JVG, ihan sama rähoma. Tulin tänne vituttaa, näin vitun koko homma. Tule aina ole yli vitun koko. I don't give a shit, I'm a show fucking stopper. And I ain't gonna stop, I'm from never. Cause I'm so damn clever and I rock these rhymes forever. And I ain't gonna stop, no. Hit, I've been there hard and I do it for the art. Shit. Oi, oi, oi. Okei. Nyt tää menee silleen. Ensimmäinen. Kuinka monen mielestä herra ansaat sen mikin? Vai muki? Sun pitää taimaa täällä. Kiitos sulle. Ota sä tää. Sä oot niin hyvä näissä. Eli jos ootte sitä mieltä, et isäntä ei ollut mitenkään kehissä, huutakaa muki. Muki! Isäntä oli kehissä, huutakaa mikki. Mikki! Mikki! Seuraava. Se, vaan seuraava. Isäntä uuni. Isäntä uuni. Soni on siinä ainakin. Kiskis. Kyllä. Tää on semmonen Sonni, et se nimi on Sonni. Sitten esittele itse vielä, oli Juno ihan sekka. Okei, no Sonni kutsuu Sonniksi, mennään Sonni. Oot sä Sonni tässä? No pistä Sonni. Okei. Okay. Yeah, yeah. Entä? Lämmittävät sieltä, hei! Pistä jotain melodista. No hei, aika lähtee nyt! Yeah. Mä mikis koska sormi pakatti ja mopua autoon sakotti se poliisi. Sen takia täällä jos alkoholi olisi, niin moni riime pystytään pudottaa. Mut perkeleinen saa suvata naaman täällä. Räppi ja muutenkin jätää tää minkäläinen räppään mä päätyy. Ja muutenkin taas jäätyy, koska mun keitot hyvä häätyy. Kun mutsi keitellä sit tai kanasoppaa. Meikäläinen tulee droppaa ja mikissä poppaa. Jau, köyhä meidän attituis, kunko meikäläinen se löytyy vaan huis. Joo, ja sitten kun mä syngälen, ei ja sitten kun mä dyngälen, niin kaikki mulle ottaa niitä juomi vaikka väkisi. Näitä se näkisi, ärrä vikaselle hävisi. Vaikka se mua ennen tässä sylki, mä nyljissä muutenkin kyljä sisään. Niin se puukko on muutenkin kuolema sukko, en kannata lukkoa. Vaikka se pelkeen voitti, mut mun sportti on aina oikea, eli hokki. Bitch. Yeah!
Puhu vaan. Ei, sitä oli sanonut, että mä oon meidän firman kirjanpitäjä ja mikrofoniständi, niin hojassa toi. Muki! Muki! Mitä? Mikki! Homma on selvä. Todellakin. Olis valmiin, olis valmiin! Pidän ne kaukana toisistaan ne kaks palikki. Tiedätkö, mäkin on vaan 2 metriä joka suuntaan. Okei, okay. I think we have, meillä on aika ottaa vielä 1 tai 2 jätkää. What's up, Kiskis? Oh! What up? Onks hyvä fiilis? Mulla on erittäin hyvä fiilis. Maskotti, mikä teillä on fiilis? Aika alkaa nyt. Oh. Ja mä nautin tästä. Miks? Koska toi on vittu hyvä tässä. Se on MC Tommi Tommi, eikä kissan poika. Mä räppään enkä koita, just näin, eikä mitään muutakaan. Se on rakka positiivista lovee vaan. Se ei mitään muuta tarvita maailma ollenkaan. Maskotti vasen käsi ilmaan. Noin se homma toimii. Mä en tarvi tähän mitään vittu apuvoimia. Eikä mitään muutakaan. Se kun suuna vaan. Mä oon enemmän kuin dopein kuultavaa. Se on enemmän kuin maskotti. Aina, mikä täällä on meininki? Et tarvita enempää. Tommi Tommi MC kissa poikin tänään tää. Mä rakastan teitä vittu kaikkia. Heitä mulle teemat, sus on stylia. Just näin, mistä joka rimi kohdalleen. Tää mun freestyle ihan oma odalleen. Just näin mä voin heitä tää homma himaa. Mä voin sanoa freestylle tänään vittu kivaa. Yeah. Se oli kissanpoika. Se on kissanpoika. Se on mun tuplaa välillä. Se on huikea jätkä vittu. Hieno persona. Eilen on erehtinyt. Eilen on väärin erehtinyt. Meillä on yksi vielä Hall of Fame-yrittäjä tänään. Seuraavana MC Toni. Antakaa propsit! Aika alkaa nyt! Okei. Okay. Okei, okay, okei. Okay. Mä heitän riimein, riimekeski ei oo paljon hyytyy. Solona hei, en mä tohon tuu tyytyy. Eli mikä menikin jätkät suu, aika siistillä, et sä mitä vaihdetaanko. Kato tässä on aihe kaakko, no ei se nyt haittaa, tää on Mic Mac. Mä heitän siitä six rappiin. Ja se lähtee aina uudestaankin salakavalla tavalla, salakavalla skaalalla. Meikäläinen pistää ylös, jota rappi toimii niinku on sitten bladamas. Eli tiedätte kyllä mitä, meikäläinen pistää aina kyllä lisää. Ja tottakai, tää rappi onkin semmi ilmasta. Miks täällä on näin helvetin hiljasta? En mä tiedä. Mulla on ehkä silmälasit hukassa, ajatukset hukassa. Ja mä näen tossa sit vaan roskaa. Äijät hei, miks täällä on ku kirjastossa? Joo, aletaan sitten ehkä vaan flossamaan tosta vaan. Voitte rupee hoksamaan minkä Toni Montana. Ja niissä tulee aina jatkumaan, kaskumaan, ei mitään sattumaan. Mä tuun edelleenkin aina hassuttaa. Ja mun meininki on crazy, meitsi. Vastaa yhtä vittu Heikki. Ja mä oon tänä hallo. Feimiin mun menee meiningit pitki seiniin. Ja mä tiedän mikä teit sillä kelpaa. Jos mä pääsen seinälle mä varastan tuot sterkaat. Ja ne tulee olemaan mun omat ristat. Tulee olemaan vaan kova. Ja säkin tiedät mun nimen mut yli on crazy. Sun lukee siinä että on spessi. Sun on pohjoinen naama. Meikäläinen ajattelee että saata. Sun päälle laataa mut mä oon syönyt tänään suklaata. Se on aika makeeta. Katellaan. Hei. Laita kuva tuota jäbää tuolla kameralla. Se on niin siisti näköinen, että mua alkaa masentaa. MC Toni. Suoraan. Muki. Muki. Mikki. Meillä on toinen Hall of Fame-läinen. Antakaa laikuvat aplodit hei. Sun pitää vannoittaa valaa. Rudin pitää muistaa se
No voisi mennä eri tavallakin. Ei se ole aina sama, siinä on sama pointti joka kerta. No okei, minä MC Toni. Minä MC Toni. Laita käsi eka tohon noin. Ei, kun siinä on Kristeri, tossa on. Minä MC Toni. Minä MC Toni. Täten vannon. Täten vannon. Puolustavani suomiräppilyriikkaa. Puolustavani suomiräppilyriikkaa. Hall of Famein. Hall of Famein. Vaatimalla arvokkuudella. Vaatimalla arvokkuudella. Kunnes kuolen. Kunnes kuolen. Hyvä MC Toni, olet nyt virallisesti Hall of Famessa. Okei, ei mitään. Hall of Fame voittajat, tervetuloa lavalle vielä. Kristeri ja Toni, jääkää lavalle. Kristeri ja Toni, jääkää lavalle. Meillähän ei ollut tänään. Ei ollut ketään muita enää. Ei ollut. Ainakaan ei ole ilmoittautunut. Kyllä. Ei mitään. On aika pistää ilta purkkiin. Kiittää teitä todella paljon siitä, että olette olleet mestoilla. Tämä on meille iso juttu. Tämä on varmasti teille vielä valtavampi juttu. Tämä on vähän niin kuin me oltaisiin astuttu kuuhun, mutta toista pääsy itse sinne. En mä tiedä, mitä mä selitän. Pääasialle kaikilla kivaa! Antakaa vielä aplodit, nyt tulee vielä viimeinen pyräys! Yeah! Laadi daadi, meillä on täällä paadi. Lapsen lapset sano, et paadi on saari. Jahti, kopteri, telkkari täällä. Mä tein sen kaiken, vaatteet päällä. Laadi daadi, meillä on täällä paadi. Lapsen lapset sano, et paadi on saari. Jahti, kopteri, telkkari täällä. Mä tein sen kaiken, vaatteet päällä. Joo, tää ei oo pliisuu. Mun ei tarvii riisuu. Mulla on edelleen märkä kiisuu. On niinku kiisuu, CHISU. Meen Berliini itkee juu, ei kun Baden-Badeni, Bin Ladeni, homma toitu joka kerta liittyy sun kaaderiin. Eli siis sun osinko-osasto, monitorit päällä, kova on, äänimies on kehissä, Kimmo Luoma, se on tiskin takana esissä, eikä vesissä, eikä selvänä, ei tarvi pelätä, ei tarvi peljätä, niin kuin sanotaan isossa kirjassa, joko lokki on kihona firmassa. Jonka nimi ei oo Monsti vaan meijän. Ja homma toitu joka kerta kun mielellä reijän. Niin se menee ikäisellä sisään home in one. Hattu päässä ja hoolissaan. Miten vaan aina iso mega taagi. Suomen seuraava paavi. Laadi daadi, meillä on täällä paadi. Lapsalatsen sano, Vaarimaan saari. Ja me tiputtaa. Se toinen tiputtaa. Moikka tässä pitkin pituttaa, koska haluun tohon riimiin ja heilutella Suomen lippua. Ja myöskin meikäläinen heittää aina kovin niin kuin heittelisin nopi. Oikeesti heitä lippistä ja otta koppi. Eli se vaatii vähän taitoa. MC Toni tyyli on tänään vähän laiton. Ei oo lasis mitään maitoa. Ja meikä niitä riimeekin aina noukii. Ei olla mitään moukii. Solonen, ilman tätäkin sun räppi ois dopei. Meitsi oikeesti vaan pellelee. En mä tässä mikrofonissa kamera edes niitä erhettee. Ja nyt on joku toisen vuoro tulla perseilee. Meil on täällä paadi, lapsen sano, paadilla on saari, jahti, kopteri, telttari täällä. Mä tein sen kaiken, vaatteet päällä. Laadi daadi, meil on täällä paadi, lapsen sano, paadilla on saari, jahti, kopteri, telttari täällä. Mä tein sen kaiken, vaatteet päällä. Mä tein sen kaiken, vaatteet päälle, paitsi ajan nakuna, kontinentta oli laadi daadi, meil on paadi. Ja täällä on Suomi räppi paavi. Mä tulin tänne näin ja pihalla on pari jaguari. Checkin out, mut ei oo mun. Mä vaan kysyn, et kenelle niinku oli. Mä vaan tein sen kommentaari. Anyways, avaan baari. Mä tarjon kaikille. Meni jo, tarjon ainoastaan mun maalaisille naisille. Checkin out, kiitos paljon mua jätäpäs. Ätlippäs teini, mutta sä saat tehdä sen, koska sä oot Hall of Famies. Itse sä saat olla ihan täysin crazynä. Pistä käsi ilmaan, jos sä oot tänään Hall of Famessa. Molemmat! Checkin out, Hall of Fame on jollain murki ehkä ovella. Onks joku sä päässyt 3 kertaa tossa hommassa läpi? Täällä ei kukaan vaan pääse läpi, pitää olla tiukat räpi. Haluatko päästä mikkiin? Tuoda jotain päällä. Mäkin tein sen kaiken, vaatteet päällä. Se oli helppoa, mä en tätä vataloa näytä. Mä en muutenkaan Miina Malmin varsota näytä. Mä en oo malli, mä en oo se supermalli. Mä oon vaan lihava mies, jolla on vitu upeet mallin. Joten mä ajattelin, että silti pitää mun housuis. MC Solonen, optimaali nousuis. 4 kaljaa, vaatteet päällä täällä. Mun pitäis hieroa mun nätejä jäällä. Sen takia, että ne alkaa nöpöttää. Vittu kun mä tuon aina omia tänne höpöttää. Mut ei se mitään, mä saan höpöttää, tää mun klubi. Mä tuun vaihtaa mun sukkia, paitsi jos mä vaihtaa puni. Ja se on sillä selvää. Jäällä, mä tein sen kaiken vaatteen päällä. Lahti meillä on täällä paari. Lapsen sano, paarilla on saari. Jahti, kopteri, telttari täällä. Mä tein sen kaiken vaatteen päällä.
laadi daadi, meillä on täällä baari. Lapsen lapsen sano, et baarilla on saari. Jahti, kopteri, telkkari täällä. Mä tein sit kaiken, vaatteet päällä. Kiitos paljon, pitäkää hauskaa. Thank you. Yeah. Iso kiitos teille. Kiitos Mikki ja Kukilaisille. Kiitos teille.